Korpi Forest ja Taukotorstain moi. Sellaisissa ajatuksissa tänään kuin muutos ja mielen hyvinvointi. Maailma muuttuu, me kasvetaan, kehitytään, tilanteet on erilaisia, ne vaatii erilaisia asioita. Niin tärkeää on myös, että se mieli pysyy siellä niin kuin hyvinvoivana, niin pysyä näiden muutoksien kanssa rehellisenä ja avoimena itselleen ja uskaltaa tehdä niitä päätöksiä, jotka sitten tukee sitä omaa mielen hyvinvointia. Tässä kohtaa on tultu niin kuin, siihen pisteeseen tai tilanteeseen tai paikkaan tai aikaan, että taukotorstai tällaisenaan sanoo kiitoksia ja on nöyrästi kiitollinen teille, jotka olette olleet mukana tässä matkassa. Nyt on tullut aika tehdä asioita hiukan eri tavalla. Ja se tarkoittaa sitä, että taukotorstai jää määrittelemättömälle lomalle tai vapaalle. Jossakin muodossa todennäköisesti tullaan taas törmäämään. Mutta tässä kohtaa on arvojen mukaista ja nimenomaan ehkä sen mielen hyvinvoinnin näkökulmalta tärkeää, että tällaisenaan tämä taukotorstain tuleminen sinulle sinne päättyy. Eli sen pidemmittä puhemmitta iso kaunis kiitos. Muista pitää omasta itsestäsi hyvää huolta nimenomaan siitä sun mielen hyvinvoinnista. Siitä kaikki hyvinvointi lähtee. Kaunis kiitos. Moi.